No niin, sit sieltä tulee 2 kädettä ajaa yli vielä kaiken lisäksi. Joo, mutta leopolsuksi. Nyt on aika hyvä penkkipari siinä. Mieluummin. Levittää. Levittää. Noin. Mä oon kehittänyt itselleen todella ällöttävän tavan syödä kastematoja. Siis meidän takapihalla, meillä on tosi paljon takapihalla niitä. Se oikein kyttää, että sataisella ilmalla, että näkee sieltä jostain reiästä, niin se repii sen pois sieltä. Sitten se syö, jos mä oon kerkeä, että mä en kerkeä väliin, se syö sitä ja sitten se vielä kiinni sen lopun päälle. Hei, se on suuri metsästäjä. Joo. Sä et oo tarvinnut syödä parempia metsästettäviä lajeja. Niin